Terve. Tässä on nyt vähän tämmönen harvinaislaatuisempi tapaus kyseessä. Kun mä en oikein tiedä, oot se niinku uhri vai asianomistaja vai... Ota nyt ihan alusta. Mitä eilen illalla tapahtui? No, mä olin ihan normaalisti lukemassa kirjastossa. Ja siihen hetken päästä tuli sitten joku tyyppi käytännössä niin kuin hengittää mun niskaan. Ja mun rupesi ärsyttämään se. Ja sitten me lähdettiin uutta paikkaa. Sitten mä löysin uuden paikan. Ja kävin sitten siihen ihan rauhassa istumaan ja lueskelin siinä ihan rauhassa. Ja sitten mä kuulin sen äänen. Tervetuloa Tromsöhön. Siis Strömsö. Eikö se lopetettu jo? Itse asiassa se taisi olla Tromsø. No, joka tapauksessa mä menin vähän shokkiin siitä. Joku saari kuitenkin Tromsökin ammuttiin, mutta tarinassa. Mitä sitten tapahtui? No, mä lähdin siitä sitten kohti ulko-ovea. No, me istutaan nyt tässä, sä et selvästikään poistunut sieltä kuitenkaan. No mä yritin ainakin, mutta se on vielä lukossa. Se oli teljetty, mä yritin sitä rehtiä vaikka kuinka paljon, mutta mä en päässyt ulos sieltä. Ja mä tajusin, että mut on teljetty sinne. Okei. Koet sanoa, että sä olit siis yksin siellä? No, niin mä ainakin luulin aluksi. Mutta? Mä kuulin sieltä jotain mörinää. Ja mä lähdin sitä mörinää kohti katsoa, että mikä täällä on. Ja siis siellä oli joku karpaasi. Karpaasi? Kyllä. Joo. Hei hei, sinä siellä. Tulepa tänne päin. Meillä on kuule nyt semmoista harvinaista herkkua, että et varmasti ole kyllä koskaan saanut. No niin, otappa tästä oikein kunnon maistiainen. Ei kun nyt ihan oikeasti, kunnon maistiainen. No niin, hyvä. Ja siis sä sanot mulle, että joku syötti sulle myrkkyä. Näin. Joo. Mä söin sitä myrkkyä ja sitten mä tajusin heti, että totta kai mä lähdin heti etsiä vessaa tai että mä saan sen tavaran ulos sieltä. Jotenkin. A candy-colored clown they call the Sandman. Näet sä silmän vai? Joo, siis mä näin sen silmän ja mä väitän, että joku niinku katsoi mua sen läpi. Se on Itä-Helsinki ja me luvat siihen kunnossa. Sitten me eteenpäin. Okei. No, anyway. Mä yritin löytää sit jonkun toisen vielä, joka voisi auttaa mua siinä tilanteessa. Ja? Löytyykö? No, se nyt ottaa. No niin, seuraava tulee. Tehdään tosi hieno paita tässä yhdessä. Ota sä vaikka tosta. Tuu vähän lähemmäs, joo. Lähemmäs. Ja sit sinne tonne käsi. Ootko valmis? No niin, nyt lähtee! Niin. Tämmönen keissi tässä sitten. Sä oot ilmeisesti teille vuorossa tuolla kirjastolla. Joo. Tapahtuuko siellä jotain erityistä? Onko teillä jotain sulkukierroksia? Kuuluttelet se jotain? No ei, siis ihan normaalisti suljettiin.
Okei. Eikö Strömsö lopetettu? Voi olla, että se oli itse asiassa Tromsø. No joo, mutta siis ihan normaalisti kuulutteli, että ollaan suljettu. Sitten menin sulkemaan ovet ja sen jälkeen alkoikin meidän teemailta. Kävit sä keittiössä jossain välissä? Teet sä siellä keittiössä jotain? Joo, siis mä vastasin meidän leivontapisteestä. Anna Sandra vain nukkua. Mut hei, maistusko sulle? Ei kiitos. Ei voi mitään. Söittekö te keskeeräistä taikinaa? Todellakin. Siis kaikkihan sitä söi. Ja itse asiassa siellä oli pyörimässä meidän uusi harkkarikin. En mä ole kauheasti nähnyt kyllä sitä viime aikoina. Enkä oikeastaan nähnyt eilenkään. Okei. Mut siellä oli kuitenkin kaikki ihan hyvin. Joo, oli kyllä. Niin no joo, sitten on tietysti tää Sandra. Se sammui siinä ekan vartin aikana. Oli kato vähän pohjaa taustalla. Voit varmaan kuvitella. Jep. Oliko teillä vessassa mitään kekkereitä? Vessassa? Ei siellä kyllä mitään bileitä ollut. Siellä ehkä saattoi olla toi Bert jotain laulaskelmassa. Mutta siellä on ollut se valokin rikki kyllä pitkään. Ja me ollaan kyllä Staralle ilmoitettu, mutta eipä se ole sitten johtanut mihinkään. Kiva olla täällä. Todella. Ja Anna, arvaan sä olit varmaan jotenkin tässä paidan teossa mukana. Joo, tällaisia kaikille tehtiin. Ja ihan semmoista normaalia tyytoa, sullekin tekisi hyvää. Niin varmasti. Mitäs se paidan teko sitten niin kuin konkreettisesti meni? No, jokainen tuli niinku vuorollaan ja siis kaikki kävi. Tää meidän uusi harkkarikin kävi. Ai, kiva, säkin tulit tekemään paitoja. No, hän halusi sit ihan oman kuvion. Joo, mä haluaisin tällaisen. No, okei, laita tohon. Ja sitten vähän kauemmas. Mut se on ihan ok, niin tehtiin hänelle sit sellainen ja ei siinä mitään. Siis jotain mä nyt en ymmärrä tästä ja touhussa. Siis te olette ollaan viettelystä saarella. Niin miten ihmeessä nämä teidän kostyymit ja se miten sä päädyit meille liittyy toisiinsa? Itse asiassa Olisi vielä yksi juttu.